in you. You've lost again and again and again. The lights are cut off, but you're still looking at your dream, reviewing it every day and saying to yourself, it's not over until I win. Joo, mulla on ensimmäinen vapaapäivä 3 viikkoa, koska mulla on huomenna teoriakoe ja mä en oo harjoitellut siellä yhtään. Niin mä ajattelin, että nyt kannattaa ehkä pitää vapaa. Mutta me kuvataan sama YouTube-video. Testis tänään C4 Cosmic Rainbow. Mä kuulen energiaa joo. Meidän paikalliseen kohon tuli C4. Ei tullut kumpaakaan niistä hyvänmakuisista mauista. Niissä parhaista niitä miljoonia. Joo, tää haisee ihan vitusti. Makeutusaineella. Myös maistuu makeutusaineen. Mut on yllättävän hyvä kuitenkin. Mut ei kyllä. En tuu ostaa uusiksi. Tosiaan mä harjoittelen pari tuntia sitä koetta. Sitten mä varmaan syön mun aamupalan, mitä mun ei tee yhtään mieli tällä hetkellä ruokaa. Joten mä en pysty syömään. Joten täytyy tehdä tyhjiä mahoita tai toivotaan, että mun ei mene hermoa, jos mä usan. Joo. Sitten sen jälkeen mennään varmaankin salille. Mä otetaan paussikyykkyjä ja sitten 200 kutonen maasta. Mulla on se joku vitun kokous meneillään. Ei kiinnosta. Sillä mulla on podikaupan paketti. Tosiaan mä tein yrittää näitä hommia, niin mä oon pistämässä tällaista 4H-yritystä pystyyn. Koska siitähän ei tule veroja. Mä saan 8 000 ja tienata verottomasti. Joten se on aika jees juttu. Sen jälkeen täytyy vaihtaa osakeyhtiöön, niin mä oon vetänyt sen täyteen. Siis, koska mä osaan nää kaikki asiat jo, niin mä en kuuntele vittuakaan mitä tuolla lukee. Ei kun puhutaan vaan, mä pidän noi auki, että mä saan ton niin sanotun kurssin käytyä, että mä saan toi perkele. Jotta mä saan suorituksen tosta ja saan ruveta laskuttamaan 4H-yrittäjänä. Mä oon tehnyt kevytyrittäjänä nyt duuneen. Se on vähän vaikeeta, koska mä en saa omaa Y-tunnusta siihen ja sitten siinä on ihan vitullista alvit plus. No, menetään joku 8% voitoista, koska palvelumaksut. Niin tää 4H natsaa isosti. Mitä me ollaan porikautta tilattu, niin tämmönen punainen purkki. Outlet EAA, Strawberry Kiwi. Eli siis aminohappoja. Ja sen lisäksi ihan vaan vittu, koska Tyrski sanoi, että tää on hyvää, niin se oli ihan pakko tilata Steam PVO. Tää on ilmeisesti suht samanlainen kuin PTV Labsin onks se Nasty Stuff tai joku semmonen, no se tulee tohon. Niin mä mieluummin ostan tän, koska tää on siis Kille Kujalan PVO. Mä arvostan tätä jätkää suuresti. Hienoa tekemistä. Ei mitään tästä vastaan, mutta tää on myös halvempi. Plus tätä saa aina, eikä silloin tällöin. Pistään tää varmaan tänään tai huomenna testiin. Ja tää pääsee meidän testiin tänään. Ihan by the way, niin bodykauppa voi kyllä sponsoroida mun kisamatkat. Ei mua yhtään haittaa silleen. Sitten odotetaan, että toi paska loppuu. Ja mennään treenaan. Mä oon käyttänyt varmaan 8 hajusuolaa tänä vuonna. Mulla ei oo yhtään, missä olisi teho. Vitun Mr. Hajusuola sais pistää pakettia tulemaan. Mr. Hajusuola sais pistää pakettia tulemaan. Täältä mä vain tänään meidän punttiriksen kanssa kesäloman aikana reenaamaan. Ai sootano. Se kyllä asuu jossain vitun Lahdessa. En tiiä.
Mä ajattelin kysyä siltä, että tullaan johonkin parempaa paikkaa. Okay. Joo! Squat sattuu rondeeseen. Erna Husko tarvii glitchin nimeltä paussikyykyt. Ai vittu, tää tuntuu perseessä. Mun kengät meni ihan vinkkeliin tässä viimeisarissa näköjään. Mä toivon, että ne ei enää edes muuta. Mä joudun oikeesti olla täällä niin liittoon. Mä en tykkää kyykätä semmosia kengiä, mistä mulla on suoraan tatsi maahan. Mä en tiedä, mistä se johtuu, mutta mä vaan tykkään. Mä lähden nyt we'll be right back.
ollaan taas duunissa. Meillä on täällä tota ruokatouku meneillään, pastaa ja kanaa. Öljysin, niinku hioin ja öljysin just tota pöytätason semmonen ison. Joo. Jos just sä tarvit Satakunnan alueella sun terassin tai pöytätasojen tai vaikka sun lattian öljyvahausta, niin otu meitsi yhteyttä. Mä tuun hoitto. See you. Joo, mulla on teoriakoe kohta, kun mä pääsen töistä. Sitten tota, jos se ei mene läpi, niin voi olla, että tää video jatkuu vasta seuraavana päivänä, koska sit harmittaa, jos se ei mene läpi, mutta ne harjoituskokeet on mennyt tosi hyvin, eli mä uskon, että se menee ihan helposti läpi. Vittu, mulla on jotain paskaa rinnassa. Mut hei, mä menen nyt toi hoitamaan ruokataukoni työni ja teoriakokeeni. Nyt vituttaa. Teoria meni läpi, mutta seuraava inssi kokemalla on kuukauden päästä. Ja mä lupasin mun viikonlopun kortin asiakkaalle. Joten huomenna mennään Järvenpäähän. En tiedä millä mennään, mutta mennään. Tää on 2 tuntia ollut täällä. Tää on todella kuuma ja täällä on juotavaa. Voi vittu. Meiltä löytyy ashwagandha. Meillä on mitä? Mä oon saanut giftin. Mä en siis ostanut tätä. Feeling for me.